Hiljennytään ja rauhoitutaan hetki yhdessä tässä paastonajan ensimmäisessä iltahartaudessa. Paastolla ja paastoamisella on kirkossa pitkät perinteet. Paastota voi useastakin syystä, mutta useimmiten paasto liittyy suurten juhlien odottamiseen. Ja niin nytkin. Nyt odotetaan pääsiäistä ja valmistaudutaan kristikunnan suurimpaan juhlaan. Mutta mitä paastolla tarkoitetaan ja mitä sillä tavoitellaan? Paasto on luopumista jostakin. Perinteisesti on luovuttu jostakin ruoka-aineesta tai syömisestä joksikin aikaa ihan kokonaan. Mutta paastota voi myös monella tavalla. Kun ajattelee tätä aikaa, jossa eletään, niin luopuminen on tullut erityisen tutuksi. Me ollaan jouduttu luopumaan monista meille tärkeistä asioista, monista semmoisista asioista, jotka tuottaa meille iloa. Voisikin sanoa, että onko tässä ollut nyt paastoa jo useampi kuukausi, oikeastaan kokonainen vuosi. Mutta itse ajattelen niin, että paastossa on kysymys vapaaehtoisesta luopumisesta. Paasto ei ole itsensä ruoskimista, vaan itsensä voittamista. Paastossa on tarkoitus luopua joistain asioista, jotka ei ole niin tärkeitä. Tehdä tilaa semmoisille asioille, jotka oikeasti on tärkeitä ja keskeisiä. Ja se on semmoinen asia, jota kannattaa mietiskellä elämässä aina välillä. Kannattaa pitää pieni pysähdystauko ja miettiä, että mikä on oikeasti se, mitä mä tältä elämältä haluan. Ja mikä voisi väistyä se tieltä, että mä pääsisin kohti sitä tavoitetta. Tehdään yhdessä pieni paastoon ja luopumiseen liittyvä harjoitus. Paaston yhtenä tarkoituksena on kasvaa ihmisenä. Jumalan tahto ilmaistaan Raamatun lakia käsittelevissä teksteissä. Pohdiskele kunkin Raamatun kohdan äärellä, millaisia muutoksia arjessasi pitäisi tapahtua, että kyseisen tekstin ajatus toteutuisi elämässäsi entistä paremmin. Jeesus vastasi: rakasta Herraa, Jumalaasi, koko sydämestäsi ja mielestäsi. Rakasta häntä koko elämälläsi. Se on ensimmäinen ja tärkein käsky. Yhtä tärkeä on silti tämä: rakasta lähimmäistäsi kuin itseäsi. Näihin kahteen käskyyn kiteytyvät koko laki ja profeettojen kirjoitukset. Tehkää siis ihmisille kaikkea sitä, mitä toivoisitte heidän tekevän teille. Tähän kiteytyvät laki ja profeettojen kirjoitukset. Hengen hedelmää sen sijaan ovat rakkaus, ilo ja rauha, kärsivällisyys, lempeys ja hyvyys sekä uskollisuus, maltti ja itsehillintä. Niitä ei mikään laki kiellä. On tärkeää muistaa, ettet ole koskaan yksin, eikä sinun tarvitse selviytyä haasteista, itsesi tai muiden asettamista pelkästään omin voimin. Thank you.
siunattua paaston aikaa.